syksystä lähtien ollut rempattu 2005 rakennettu hirsimökkiä. Katsotaan tänään vähän missä kunnossa alkuperäiset mökkiovet on. Se on tämmönen perusmökkiovi, joka on parhaimmat päivät kyllä nähnyt. Pintaväri on aika hyvin auringossa palannut ja kulunut. Koko ovikin on itse asiassa liikkunut sen verran, että se ei enää kovin hyvin ole kohillaan tuossa karmeissa. Tästä joutui karmia vähän hiomaan, että sai koko oven edes kunnolla menee kiinni. Niin että lukonkin saa auki, että se oli niin tiukka kiilautunut koko ovi, ettei sitä saanut olleskaan auki. Sitten kun karmia tuosta tuli hiottua alaspäin varmaan joku sentti, niin sitten kävi niin, että lukko ei mennytkään enää paikalle. Piti myös vastarautaa laskea saman verran, että se meni enää kohille. Ovi itsessään on tämmönen perusmökkiovi, joka taitaa olla vain 40 milliä paksu, ettei tässä ole muuta kuin tää runko. Ehkä jotain eristyksiä tuolla keskellä, mutta ei mitään sen isompaa. Talvella vuotaa aika paljon näistä just täältä niinku lasin kohdalta. Täältä viheltää kyllä niinku kylmä ilma läpi, että tää on ihan irti tää lasikin tästä, ettei tää mitenkään tiiviisti enää kiinni. Sen verran elänyt nää puuraamit ja puulistat tässä näin täältä. Kylmä ilma tulee aika hyvin mökkiin. Siinä se vielä toimi. Ajoi asiansa tää ovi ja toimi kumminkin talvea ja alkaa olla kyllä vaihtoa vaille. Se ongelma oli näissä säädöissä, että miksi joutui koko ovea ja vastarautaa niin säätää alaspäin on se, että nämä on kiinni nauloilla tässä. Ei rungossa, mutta näissä pystypuissa. Eli ei täällä ole mitään säätövaraa näissä karmeissa. Ei pystynyt karmiruuveilla säätämään niin kuin normaalisti. Karmet laittaa karmiruuveilla kiinni, että sitä voi säätää vähän edestakas. Menee vaihtoa kuitenkin koko ulko-ovi, niin laittaa sitten kerralla kunnolla karmiruuveilla kiinni. Sisältä näkee hyvin, että ei osu yhtään kohilleen, kun tuolla näkyy rakko tuolla oven alaosassa. Niin kuin melkein auki koko ajan. Pienesti raollaan ja lähtee kyllä lämpö aika hyvin karkuun. Sama huomaa täällä yläreunas, niin ei se osu ollenkaan kohilleen tää ovi näihin karmeihin. Ja tiivistetään pitäisi mennä niinku tuohon karmiin tiiviisti kiinni. Ei tässä auta enää tiivistelenkaan vaihtaa. Tuosta voisi katsoa, että jos ovea voisi sen verran siirtää. Tää on katsottu vähän vasemmalle, että mahtuisi uuni ja pöytälevy keittiö paremmin. Toisessa reunassa on pikkusen paksumpi tää pystylaudotus, niin sitä voisi ehkä kaventaa ja saada sitä kautta muutaman sentin uutta ovea tonne vasemmalle päin.